Oletko koskaan miettinyt, miten voisit viedä nikotiinikoukkusi uudelle tasolle? No nyt voit, sillä esittelemme nikotiinipuikon. Jep, kuulit oikein. Nikotiinipurukumit ja pussit, väistykää sivuun. Suomalainen startup-yritys Perälän Nikotiini Oy on täällä mullistamassa nikotiinikokemuksesi. No, hieman henkilökohtaisemmalla tavalla. Toimitusjohtaja Markku Perälä vakuuttaa, että tämä tuote on täydellinen niille, jotka haluavat nikotiininsa hieman intiimimmin. Break, huomaamaton, tehokas ja pitää hengityksesi raikkaana. Rohkeiden suomalaisten vapaaehtoisten testaama ja hyväksymä puikko tarjoaa pidemmän ja tasaisemman nikotiinin vapautumisen. Ei enää pureskelua tai pussien imeskelyä, vain puhdasta ja keskeytymätöntä nautintoa. Break Team Nullobith. Oletko siis valmis sukeltamaan nikotiinin kulutuksen tulevaisuuteen? Nikotiinipuikon avulla et vainkään käytä nikotiinia, teet samalla rohkean kannanoton. Pysy kuulolla, Suomi. Tästä saattaa tulla uusi suosikkitapasi rentoutua. Kukapa olisi uskonut, että nikotiini voisi olla näin veikeää ja